tässä pelissä. Tää itemit on nyt mun omia. Että tässä on donattu tämmönen. Mistä vielä? Ja mä oon tosi innoissaan nyt. Ja mä aion tänään hankkia, kun mun kavereillakin on niin Growtopiasta poikaystävän. Ja mä oon tosi innoissaan, koska mä oon tosi kuuluisa nyt. Mä oon Growtopian kuuluisin ihminen. Ja täällä on tosi kovat äänet täällä mun maassa, kun mä oon niin kuuluisa, että tää on ihan täynnä. Mutta nyt mä mietin, että voisin mennä sinne rakkaus S-maahan. Sieltä saa paljon poikaystäviä, ja kun mä oon niin pro. Mutta mun kaveri sanoi, että kannattaa hankkia joku sellainen poikaystävä, joka on rikas Growtopiassa. Kun silloin mä voin saada sen kamoja. Ja se on kivaa, kun musta tulee aivan rikkain pelaaja. Ja sitten mun iska osti CS GO'n nimisen pelin tähän. Niin mä saan senkin ehkä salaa testata. Ja tässä on GTA V, niin mä aion joku päivä tehdä testivideon siitä. Mutta kun mun pitää tehdä salaa, kun mun isä ei halua, että mä pelaan pahoja pelejä. Tosiaan isojen poikien ja tyttöjä. Mutta nyt minä menen sinne rakkaus S-maahan. Tää on niin hieno! Mä muuten opin, että joku kommentoija sanoi siihen Zoonin videoon, että nämä äänet saa pois. Niin nyt minä pistän ne pois. Kun liian kova ääni yleensä kuulokkeissa. Ja mä en ole ennen ollut täällä, niin luetaan säännöt. Tai kun mä en muista näitä sääntöjä. Tervetuloa, luethan säännöt kunnolla. Ei ahdistelua. Joo, mä en tiedä mitä se on. Se on välillä tyypit nauraa siitä. Ei kiusaamista, se on tyhmä asia. Se on tosi tyhmä asia. Ei syrjintää, niin ei saa syrjiä muita. Minä syrjin vain skämmereitä. Ei rasismia. Ei, se on paha juttu. Ei nimittelyä. Sekin on paha juttu. Mun lempinimi on nykyään koulussa Anniina 8. Mut se on mun mielestä mageeta. Ei reklame. Mikä tämä on? Mä en ole ennen kuullut tätä suomen sanaa. Ei spam. Niin. Ei saa silleen spammia sitä, että sanoo monta kertaa jotain. Mä en halua nyt bännejä tähän peliin, niin mä en tee tota. Olethan valmis rakkauteen? Olen. Mä haluan niin poikaystävän. Mä oon ollut innoissaan jo tosi kauan. Muistutan olla ihmisiksi. Aina sanotaan mulle. Mihin me mennään ekana? Mennään tänne, kun tästä löytyy eniten aina. Kysytään näitä. Tossa on joku rikas. Kysytään siltä. Bikini. Voitko olla mun poikaystävä? Voitko? Pitääkö se paljon? Toi on rikas. Ei saa pitää hallita hermot. Alaks. Ole. Mun isosisko käyttää nyt tätä sanaa, kun se tapaa jonkun pojan. En oikeesti, mä trollasin tota. Hihi. Miksi nää sanoit, että mä rikoin mun isin näppäimistä? Mä saattis toimimaan. Tiedän. Olen kuuluisa. Mä haluun. Mitä? Täällä on toi rengi. Ja noi lasit. Haluatko poikkikseksi
skemmettiin. Nyt skellatu näistä se kuvataan video, kun mulla menee näin huonosti Growtopiassa. Menee näin huonosti. Poikaystäväni. Auttakaa! Älä mun näyttää. Moikka YouTube! Marta, sä oot jotenkin editoitu, että tää loppuu tähän.